kasvua, et cetera. Ja niin kuin sanoin, että te teitte virheen siinä, että te laitoitte kaikki yhteen kortin varaan. Teidän olisi pitänyt laittaa esimerkiksi kasvurahastoa, jolla olisi saatu välittömästi uusia työpaikoja. Ja se kasvurahasto oliko peräti 30 miljoonaa, jolla ratkaistaan miljardia ongelmia. Se ei tule missään nimessä toimimaan. Mutta se, että mitä kansalaisia kiinnostaa, kyllä kansalaisia kiinnostaa tämä tasaverokehitys, mitä nämä hallituksen päätökset nyt pitää sisällä. Energiaveron osalta, kunnallisverot tulevat niin nousemaan. Ja kysytään nyt vielä tästä on sellaisia aineita, joka kansalaisia kiinnostaa. Yritysverotuksesta ja osinkoveroehdotuksesta. Matti Vanhanen. Hallitusohjelmassa oli paha piirre se, että tiputettiin sinne 60 000. Huomistaisin tässä kyllä hallitusta siltä osin, että kun meillä suuria ratkaisuja, mitä vielä tehdään, meillä on eläkeratkaisut, tarvittaisiin kilpailukykyä parantavat palkkaratkaisut. Näistä mistä ne tietoa, niin hallitus pyrkii nyt siinä asiassa, mikä on omassa vallassa, hallituksen vallassa, tekemään rohkean yhteisöveroalennuksen. Ja se, mitä siitä sitten seuraa tällä osinkopuolella, se oli kuitenkin on rohkea yritys. Se, että tehdään jotain sellaista, joka olisi tämmöinen loikan kaltainen ja vaikuttaisi yritysten